Tervehdys. Lokakuun 28. päivä vuonna 1938 natsisaksan diktaattori Adolf Hitler painostaakseen naapurimaataan Puolaa kuljetti Puolan rajalle tuhansia Saksan itse asiassa Puolan juutalaisia. Nämä ihmiset jäivät jumiin epäinhimillisiin oloihin sinne raja-alueelle. Tänä päivänä valko diktaattori Lukashenka kuljetuttaa tuhansia siirtolaisia Puolan rajalle painostaakseen Euroopan unionia. Nämäkin ihmiset ovat jääneet sinne jumiin. Diktaattori Lukasenko toimii tässä asiassa kuin Adolf Hitler. Mitä Puolan tässä tilanteessa ja Euroopan unionin tulisi tehdä? Iiris Suomela, joka aloittaa viikon päästä vihreiden puheenjohtajana, joka on hyvin fiksunainen, sanoi ykkösaamussa radiossa torstaina, että valko pyrkii osoittamaan, että Euroopan unioni ei toteuta omia arvojaan, rikkoo ihmisoikeuksia. Ja hän käytännössä sanoi, että Puolan ei pidä alistua siihen, mitä Lukasenka haluaa, vaan sen tulee osoittaa kunnioittavansa ihmisoikeuksia, eli käytännössä ottaa vastaan näiden ihmisten turvapaikan hakemukset käsittelyyn. Minä olen täysin painvastaista mieltä kuin Iiris Suomella. Nimenomaan sillä, että me ottaisimme vastaan unionin alueelle kaikki nämä ihmiset, juuri sillä me alistuisimme siihen, mitä Lukasenko haluaa. Hän haluaa horjuttaa eurooppalaisia demokratioita, hän haluaa horjuttaa Euroopan unionia, hän haluaa lisätä ristiriitoja unionissa ja unionimaiden sisällä, joka johtaisi esimerkiksi äärioikeiston kannatuksen kasvuun ja niin edelleen. Juuri sillä me antaudumme hänelle, että me nostamme kädet pystyyn ja otamme kaikki nämä ihmiset vastaan. Ja näitä ihmisiä riittää. Ei pelkästään satoja, eikä tuhansia, eikä kymmeniä tuhansia, vaan satoja tuhansia. Totta kai näille ihmisille pitää antaa humanitaarista apua. Lähettää, pudottaa rajan yli lääkkeitä, ruokaa, telttoja, huopia, lämpimiä vaatteita, jalkineita ja niin edelleen. Mutta vastuu näistä ihmisistä ei ole Euroopan unionilla, vaan vastuu on Lukas Senkala, joka nämä ihmiset on sinne tuonut ja houkutellut. Eräs ratkaisu, jota Iiris Suomela ehdotti siinä radion ykkösaamussa, oli se, että Euroopan unioni voisi tehdä maiden, kolmansien maiden kanssa sopimuksia, esimerkiksi Turkin kanssa. Hän mainitsi Turkin, ettei näitä ihmisiä viedä eteenpäin Valko-Venäjälle. Hieno juttu. Kun Euroopan unioni noin viisi vuotta sitten teki Turkin kanssa vastaavan sopimuksen, eli että Turkki ei päästä lähidästä tulleita turvapaikanhakijoita eteenpäin Kreikkaan ja Euroopan unionin alueelle, niin Emma Kari, toinen vihreiden johtohenkilö, josta tulee ministeri viikon päästä, kirjoitti, että EU-Turkki-sopimus rikkoo törkeästi ihmisoikeuksia. Nyt siis yksi vihreiden johtohenkilö, Iiris Suomela, vaatii tehtäväksi jotain sellaista, joka toisen vihreiden johtohenkilön mielestä anteeksi, rikkoo törkeästi ihmisoikeuksia. Vihreät on tässä asiassa muutenkin sekaisin kuin seinäkello. Viime päivinä mediassa ovat esiintyneet Pekka Haavisto, Maria Ohisalo, Iiris Suomela ja niin edelleen. Ensi he sanoivat, että nykyinen Suomen lainsäädäntö mahdollistaisi vastaavassa tilanteessa, jossa Suomeen kohdistuisi tällainen hybridioperaatio, mahdollistaisi Suomen rajan sulkemisen. Sen jälkeen he sanoivat, että vaikka pykälät eivät ehkä olisi niin kohdallaan, niin käytännössä näin voitaisiin toimia. Ajatelkaa. Suomessa, joka on hyvin legalistinen perinteeltään, jossa on äärettömän kirjat perus- ja ihmisoikeustulkinnat, niin muka sit voitaisiin vähän pykälistä riippumatta hätätilassa toimia niin, että pannaan raja täysin kiinni. Ajatelkaa. Silloin soitettaisiin Martin Seininille ja Tuomas Ojaselle ja kysyttäisiin, että voidaanko näin toimia. Mitä te luulette, että he vastaavat? Kun koronan aikanakaan ei voitu esimerkiksi rajoilla pakkotestausta ottaa käyttöön, vaan pidettiin oikeustieteellistä seminaaria kuukausia. Ja sen aikana tuli paljon ihmisiä maahan, jotka tartutti tautia suomalaisia. No onneksi nyt sitten A-Talkissa eilen illalla ministeri Ohisalo myönsi, että meidän lainsäädäntö ei ole ajan tasalla tässä suhteessa ja että sitä tulee päivittää. Kokoomus vaatii, että nopealla aikataululla, nopeammalla kuin valmiuslain kokonaisuudistus, joka vaatii vuosia, tämä meidän lainsäädännössä oleva kiistaton aukko tukitaan. Siis meillä ei ole lakia, joka mahdollistaisi sen, että me voisimme tällä tavoin sulkea rajan. Katsokaa rajavartiolain 16 pykälä toinen momentti. Ja se, että kokoomus ja Petteri Orpo tätä vaatii, ei ole mitään persujen peesaamista, kuten Erkki Tuomio ja, Politiikkaradion dosentti Heikkinen väittää. Kaikella tällä pyritään tietysti, pyrittäisiin tietysti ennalta estämään tällaista Suomeen kohdistuvaa tämänkaltaista painostusta. En väheksy niitä käytännön ongelmia, mikä tilanteessa, jos olisi päällä, olisi. Ja kaikkeen pitää yrittää valmistautua. Mutta se, että meidän lainsäädäntö ei ole ajan tasalla, se ei ainakaan helpota sitä, että voisimme valmistautua tilanteeseen ja voisimme tilanteessa, jossa se on päällä, toimia asianmukaisella tavalla. Nyt nähdään, ottaako demarit, ottaako kepu tässä johdon käsinsä hallituksessa vai antavatko näiden vihreiden, joiden molemmat jalat on tukevasti ilmassa, soittaa tässäkin asiassa ensi viulua. Moi.